kaikki juhlat, mitä se kuuluu, vaikka mitä se kello on. Sitten mä, se oli jotain, mitähän se sun kolmas lähtisikin niin, että hän haluaa, että tässä hätäkin olisi ollut tänne näin Thank you.
niin. Voidaan aloitella. Tervetuloa kaikille. Tiko Tiko, Lohjan kuumin tanssitapahtuma, mitä on ikinä nähty. Ensimmäinen lajissa, mutta ei varmasti viimeinen jos. Hyvä, että täällä on tämän verran saatu jengiin paikalle. Mä oon tänään teidän baarimikko, meidän nimellä Junior Sanchez, a.k.a. Jumores Perros. Ja toivon, että te tuutte viihtymään. Meillä on täällä aivan huikea esiintyjäkaarti, mitä mä oon itse tässä katsellut tässä harjoitusten aikana, että on niin uskomatonta. Ja miten tämä koko show on ponnistettu kasaan, niin se on ollut myöskin semmoinen ilo silmälle. Ja katsoo, että miten tämä on lähtenyt. Ja halusin ehkä tälle niin paljon jengiä, mutta kuitenkin vähän lähti sääntä. Jos joku voisi vähän tömistää, jos kaikki voisi vähän tömistää jalkoja näin, niin saataisiin tänne näin, niin kuin alkaisi päältä ja meininki, että tämä oikeasti tanssitaan tänään. Ja vähän vihellyksiä ja huutoakin voisi kuulla silleen, ja essi ja kaikkea tuommoista, niin silloin me saadaan täällä näin. Ja semmoinen pyyntö, että laittakaa kännykät äänettömälle, ettei se häiritse tätä. Näin ei mene askeleet sekaisin, että on ihan tuossa komporin lattialla. Meillä on kyllä joku breakdance-ryhmä täällä, ne varmaan pyörii lattialla. Mutta, pidemmittä puhetta. Mä luulen, että me lähdetään tänään liikenteeseen ja toivon, että te tuutte nauttimaan. Mä tiedän, että te tuutte nauttimaan tästä tänään. Hyvä. Señoras y señores, aquí está Café Latino. Una grabación de una duración para bailar y para gozar. Y que todo el mundo conocerá porque aquí está y es Café Latino. Ohjelmasta. Roope kävi siellä vähän finaaleissa asti pyörähtämässä ja menestymässä. Ja keikkaa tehnyt myös Robinin taustatanssijana, mikä on myöskin mahtava juttu. Ja Laurahan on edustanut Suomea MM, PM, EM, mitä nyt M-iä on, niin kaikissa mahdollisissa. Ja ollut myös kaksinkertainen Suomen mestari nuorison luokassa. Robertti tänä keväänä valmistui Datanomiksi Luxiasta. Itse asiassa järjestin tämän koko show teille.
nähtäväksi päättötyönään, mikä on mun mielestä ihan aplodin arvoinen asia, että tämmöinen saadaan tänne järkättyä ja yksin pommisti tämän koko homman käyntiin. Ja kaikki nämä lavasteet ja kaikki, niin ihan täysin hänen käsialansa, että se on niin, kuin, niin iso hatunoston arvoinen suoritus. Mä kerron vähän sitten tuosta cha-cha-chasta. Mä oon itsekin oppinut tässä vähän näistä tansseista aina tässä, kun on pyörinyt ja lukenut näitä lappuja, sit kun Roope kirjoitti mulle, että voisi vähän mainita. Eli tämä on kuubalainen tanssi, joka on alun perin kehittynyt mambosta. Ja sitä sanottiin tripla mamboksi aikanaan. Mut sitten se oli helpompi sanoa tietysti niin kuin cha-cha-cha, kuin tripla mambo. Vaikka tripla mambokin on ihan siisti nimi, mun mielestä ei siitä. Siinä on mitään, mutta siinä mikä on tyypillistä on tämmöiset terävät aksentit. Ja jalat suoristuu nopeasti niin kuin näitte miten jalkatyöskentely. Mutta seuraavaksi mä haluan kutsua lavalle Suomen maajoukkuetta edustava kymppitanssipari. Elikkä Matti Kaksonen, Silja Rantala, Suomen Vantaalta. Se on riimi. Ja pyydetään Matti ja Silja lavalle ja he tanssii meille englantilaisen valssin. Tanssiparina jokseenkin hyvin yhteen. Mut sit meillä on jotain erilaista tähän näin. Me ollaan saatu paikallinen tanssikoulu Undo Stress tänne tarjoamaan myöskin teille esityksen. Latinalaismeiningeissä myöskin meillä on tämmönen street dance ryhmä ja voitais ottaa isot aplodit ja jalkojen tömistelyt ja kaikki mahdolliset efektit käyttöön nyt, että saadaan me tänne lavalle tänne. Hei! Vielä kovempaa! Jos vielä lähtee, niin vielä kovempaa. Nyt on mennyt. Katsotaan, kun se painu ihan alas, kun tulee niin kova. Tämä on mahtavaa.
Sitä ei moni tiedäkään, että on myös kotoisin Etelä-Ranskasta alun perin tanssi. Mutta espanjalaiset tietysti ranskalaisten kanssa aina matsannut, niin ne on ottanut varmaan jonkun sodan mukana sen sinne, että me vielä teet paso doble, silleen kun meiltä vietiin maa-alueet. Mutta kuitenkin, siinä kuuluu tanssin karakteri, että siinä on tommonen jännite, mikä mun mielestä Roopella ja Lauralla tuossa oli niinku aika törkeen hyvä. Ja se nimenomaan toi niinku härkä ja härkä taisteli. Mä en tiedä miten noi roolitukset oli tässä, mutta kuitenkin. Näin, mutta pidemmittä puheitta päästetään lavalle vielä Matti ja Silja ja tanssii meille foxtrottia. Sex bomb.
tongue you're holding it tight. Hold it tight now. Vielä yhdet aplodit Matille ja Siljalle, koska siinä oli meininkiä. Tämä on kuitenkin tämä Fox Rock, ja Foxiana pidetään kaikista vaikeimpana. Kaikista vaikeimpana vakiotanssina, ja tässä oli kyllä niin. No, onhan ammattilaisia, kyllä pitääkin sujua siinä vaiheessa. Joo, tässä oli ihan hauska legenda tässä Fox Rockissa, miten se syntyy. Että on ollut kundi nimeltä Harry Fox, joka on vielä nähnyt ketun, eli Foxin, kivittämässä jotain, sit se on kivittänyt sen perässä samoilla askelilla ja keksinyt sitten tanssin nimeltä Foxtrot. Niin joo, en tiedä pitääkö tämmönen paikkansa, mutta näin sanotaan Foxtrotista, että Harry Fox olisi se keksinyt. Ei onneksi vetänyt sitten kotiinpäin tuossa nimessäkään, mutta nyt mulla on hei ilo ja kunnia esitellä meidän kunniavieras tänä iltana. Meillä on tänään Suomen paras haitarinsoittaja, hanuristi, harmonikan soittaja, Netta Skook, hyvät naiset ja herrat. Pari sanaa Netasta, se laittaa haitarinsa kuntoon tuossa noin. Niin Nettahan voitti vuonna 2012 Pohjoismaiden mestaruuden digiharmonikan soitossa. Ja nyt Netta on tehnyt ihan täysin uuden aluevaltauksen dansemusiikin parissa. Mä kuulin itse sen eka kerran tänään. Olen kyllä kuullut naisesta paljon aikaisemmin ja siikannut tangomarkkinoita, sielläkin kävi pyörähtämässä, joten sieltäkin oli tuttu karakteri. Ja Netta pysyy aika kiireisenä. Monta keikkaa? Oliko sulla tänään 3 keikkaa? Joo, yhden päivän aikana. Et se on niinku, vientiin riittää. Se on aivan mahtavaa. Netta on kiertänyt maailmaa paljon soittamassa ja meillä on todellinen ilo, että me ollaan saatu hänet tänään tänne meidän iloksemme soittamaan. Muistan jo. Joo. Yes. Good to go.
Kiitos kuulun. Suora Lohja Tummikuntulassa tuli tänne ja täräytti setin tippuasti. Ihan uskovaa. Vähän tekniikkaa. Remasi pillari. Siis niin upeeta ja niin hienoa tanssia tuli tänne ja jamitti myöskin tässä jo vähän, mutta ei voi sanoa, kun itse on ihan häkeltynyt. Siis mitähän ei tullut taustanauhoilta tossa, vaan kaikki tuli tosta haitarivehkeestä. Ihan uskomaton. Nyt te annetaan vielä yhdet aplodit ja sit mennään syömään kahvia pullaa. Ei taas muuten kafe latille, jos ei taas kahvia pullaa. Pidetään semmonen 20 minuutin tauko. Ja tullaan takaisin ja tanssitaan lisää. Yes.